introduce myself. I'm a man of wealth and taste. I'm the king of rock, there is none higher. Sucker MCs should call me sire. To promote my kingdom, you must choose fire. I won't stop rockin' till... Jahas, kävi silleen, että bussivuoro tonne Kambodžan rajalle oli lopetettu ja sit ottaa taas yksi tämmönen riiva, ketä kyyditsemät, mut saatiin kuitenkin ihan semmonen kohtuullinen hinta. Joo, 6 € per lärvi. Joo, saatiin tossa, hiukan tehtiin neuvotteluja ja saatiin kuitenkin silleen ihan itse asiassa samalla hinnalla mikä se bussi olisi ollut. Juurikin näin. Et nussi mun vettä, et? Saatiin tässä sattumalta meille tämmönen hyvin paikallinen opas. Hän nyt tässä johdattaa meitä jonnekin kuulemma ison pään luokse. Katsotaan mitä löytyy. Siis tultiin tämmöiseen viidakkoon. Täällä on itse kiva viileä täällä varjossa, mutta kyllä täällä aika kostea vieläkin jo. Aika moisti. Tällä hetkellä me ollaan täällä Sihanoukvillen Independence Hotellissa ja meillä on tässä näin 2 Singapore Slingiä ja kippis. Tulimme tänne nyt nauttimaan näistä 2 juomastahan tämän paikan historiallisuuden vuoksi. Tuossa noin, olisiko ollut siinä 2000-luvun alussa, tämä paikka oli vielä ihan täysin raunioina, mutta nyt sitten kun tänne on tullut investoijia ja kaikkia muita tällaisia niin rahamassiäjiä, niin nyt tää sitten paikka on saatu näköjään uuteen kukoistukseen, niin kuin voitte tästä niin ympärille katsoa. Aikamoinen mesta. Muuten Sihanoukville palveli meitä vain läpikulkupaikkana. Ranskalaisten ja kiinalaisten rahamassiäijien sijoituksilla tänne rakennetaan ennätystahtia luksushotelleja, kasinoita ja kiinalaisia KTV-karaokebaareja. Muutenkaan Sihanoukville ei todellakaan ole sitä, mitä lähdimme maailmalta hakemaan, vaan lähinnä teinimassojen ja välivuottaa viettävien massaville keskittymä sekä keski-iän ylittäneiden ukkojen seksiturismikohde. Kaikkien näiden seikkojen vuoksi oli pakko päästä pois ja kauas kaikesta hälinästä. Otimmekin veneen Kohrong Samolemille ja rämpisimme vielä puoli tuntia viidakon läpi länsirannalle. Varsinkin rinkat selässä polku ei todellakaan ollut helppo ja saavummekin perillä hiestä ja kosteudusta litimärkinä ja lenkkarit savessa, mutta oli se todellakin sen arvoista.
Tää on siis ihan täysin uskomatonta. Me ollaan täällä ihan keskellä viidakkoa. Ei tää vaan oo todellista. Tää on kuin ihan suoraan jostain dokumenttisarjasta tai elokuvasta. National Geographic! John Axel! In the jungle! Jes, me selvittiin. Aikamoinen urakka kyllä. Päästiin tänne Kiinanmeren rannalla viimeinkin. Mut voi morjes, oli kyllä koko vaivan arvosta. Taidetaan kemähtää tänne. Tehtiin tänään silleen, että otettiin tosta toi polku takas vähän tonne itärannalle ja sitten siitä otettiin vene tänne pohjoiseen ja nyt ollaan täällä tutkimassa, että mitä täältä pohjoisesta oikein löytyy. Tuolla edessäpäin pitäisi olla joku paikallinen kalastajakylä. Katsotaan, saada sieltä vaikka jotain ruokaa. Jahas, kartankin mukaan tää polku jatkuu tonne eteenpäin, mutta tän aidan mukaan meillä ei kyllä sinne yhtään mitään asiaa. Ei muuta kuin takaspäin. Ei auta muu. Ihan mahtava mesto tääkin. Täällä on todella chilliä, mukavaa. Käytiin tässä Jannen kanssa syömässä ja mä nyt tästä jatkan matkaa tommoselle yhdelle rannalle ja Janne nyt poukki takas tonne kämpille. Miten tuossa kun syötiin, juteltiin siinä ravintolan työntekijän kanssa. Hän on siis tänne tullut vapaaehtoisohjelman kautta töihin, oli nyt vuoden matkalla ja tää työntekijä osasi kertoa, kun kysyttiin tosta, että hei, me nähtiin tommoset kyltit, että tää on liisattu jollekin firmalle tää koko ranta. Niin se osasi heti kertoa, että joo, se on kiinalainen firma ja sen tavoitteena on rakentaa tästäkin yksi semmonen helvetin luksusresortti. Ja saa nähdä, hän sanoi suoraan, että 2 vuoden päästä tää on jo pilalla. Silloin varmaan tänne kulkee isot laivat täynnä kiinalaisia turisteja ja täällä on tommosten pikkubungalovien sijasta ihan helvetin isot hotellit ja kannattaa tulla äkkiä ennen kuin nämä mestot on pilalla. Ihan hemmetin vaikea viidakkopolku. Yritin tuossa hetken matka sitä mennä, mutta aivan täysin mahdoton. Katsotaan, jos mä tästä rantaa pitkin pääsisin mieluummin sinne, minne mä haluan. Jes, löysin teeni läpi viidakon. Ihan sairas hiki, nyt on pakko päästä uimaan. Tekee niin hyvää. Soijat veks. Hajotkaa pakkaseen. Tän näköinen tää mun pikku väliakas majoitus on. Sanoisin jopa, että ei paha.
Kellonajasta ei kyllä ole mitään kärryä tuossa noin matkan varrella. Loppu kännykästä akku. Niin, no auringosta päätellen se on ehkä jotain 4. Eipä tässä muuta kuin, että tarvii ennen auringonlaskua sitten lähteä takas. Pimeällä ton polun rämpiminen on vähän perseestä. Alkaa aurinko paistaa sen verran kuumottava alhaalta, että on pakko vaan lähteä takas viidakkoon, että pääsee joskus poiskin täältä. Ei ne turhaan sano koulun oppikirjoissa, että sademetsät on kosteita. Tällaisen kosteuden oikeasti huomaa. Mutta tääkin on vaan tämmönen, mikä pitää kokea, että sen oikeasti uskoo ja ymmärtää. Mitäs vittua täällä tapahtuu? Tää on ihan täydellinen. Voi niinku istua paskalla samaan aikaan kuin suihkussa. Siitä vaan saippuas messiin ja Homma toimii ja peitto heilu. Phnom Penhin Killing Fields on säilytetty Kambodžan kansanmurhan uhrien kunniaksi sekä muistona seuraaville sukupolville. Punakmeeren johtaja Pol Pot ajoi valtion agraariutopiaa, eli pakotti kansan maataloustöihin. Samalla hän lähetti maan älymystön keskitysleireille. Syyksi vangitsemiseen riitti esimerkiksi, että käytti silmälaseja, puhui vierasta kieltä tai jos kämmenet olivat liian pehmeät, mikä oli merkki siitä, ettei tehnyt tarpeeksi ruumillista työtä. Yhteensä näillä keskitysleireillä sai surmansa 2-3 miljoonaa ihmistä, eli noin 1/4 koko maan väestöstä. Vierailu oli todella pysäyttävä. Kiertäessäni aluetta huomasin, että maassa lojuu edelleen vaatekappaleita ja luunpalasia. Pikkulapset tapettiin roikottamalla jaloista ja lyömällä päätä puuhun. Miehet ja naiset teloitettiin maatalousvälineillä, bambukepillä tai terävillä banaanipuun lehdillä. Luoteja ei tuhlattu, ne olivat liian kalliita. Riisipelloilla työskentelevät saivat ruuaksi vain pari lusikallista ohutta riisikeittoa ja usein työskentelivätkin itsestä hengiltä. Ihmisiä alistettiin kaikin mahdollisin keinoin. Täällä viimeistään kaikki toivo oli menetetty.
Oli todella raskauttavaa nähdä todisteet silmittömästä väkivallasta. Ensin jenkit pommittivat maan paskaksi, sitten punakmeerit nousivat johtoon ja tuhosivat 1/4 maan asukkaista. Kaikenlaista on tämä kansa saanut kyllä kokea. Matkalla Sihanoukvilleen juttelimme paikallisen opettajan kanssa. Hän kertoi, että lapsena hän oli onnekas, koska hänen perheellään oli varaa yhteen pyörään. Muilla kylän perheillä ei ollut varaa edes siihen. Nuorena hänen piti olla jatkuvasti valppaana, koska kansallissodan aikaan nuoren miehen kaapattiin kadulta lava-autoihin taistelemaan. Junalla ei voinut kulkea, koska usein junarosvot laittavat raiteille maamiinoja. Hän kertoi, että hänenkin kylästään moni kuoli tai menetti raajojaan räjähteisiin. Kambodža edelleenkin uudelleen rakentaa maataan näiden kaikkien tapahtumien jäljiltä. Opettajan sanoin, se ei ole helppoa, mutta meidän pitää panostaa lapsiin ja heidän koulutukseensa. Uudessa sukupolvessa on tulevaisuus. No niin, tällä hetkellä ollaan nyt täällä Phnom Penh FCC:ssä juomassa tällä hetkellä Singapore Slingejä. Tämähän mesta oli siinä 1970-luvulla tällainen paikallisten, vaan ulkomaalaisten lehdistöjen kohtamispaikka, mistä sitten raportoitiin kaikkia tietoja tuonne noin ulkomaailmalle, mitä täällä tapahtuu. Eipä siinä. Joo, mennään varmaan itse asiaan ja tästä Kippi Saksella. Kippis. Hyvälle reissulle.